Miljardi euroa vähemmän velkaa vuodessa. Suomen suunta on käännettävä. Tätä vaatii kokoomus tänään julkistetussa vaihtoehtobudjetissaan. Samalla terveiset lähtivät myös valtiovarainministeri Annika Saarikolle. Kokoomus ei alenna veroja velaksi. Kokoomuksen puheenjohtaja Petteri Orpo, te julkaisitte tänään vaihtoehtobudjetin. Se on tässä ja se on tämän vaalikauden neljäs vaihtoehtobudjetti teiltä. Ja tämä on aika massiivinen sivumäärältään, 75 sivua, puolet enemmän mitä viime budjetti. Miksi näin? No kyllä me ollaan panostettu todella paljon siihen, koska tässä ensinnäkin meidän linja on tarkentunut, parantunut, selkeytynyt tässä tämän oppositiokauden aikana. Meillä on selkeä näkemys siitä, miten Suomea pitäisi uudistaa, miten me saadaan hyvinvointiyhteiskunta Suomeen pelastettua, velkaantuminen taitettua, kuitenkin samaan aikaan panoksia tärkeisiin hyvinvointiyhteiskunnan palveluihin, niin kyllä se vaatii vähän paksumman. Ja sitten se on yksinkertaisesti niin, että kun on kerran paljon tietoa, niin kuin meidän joukkuessa on, niin miksei sitä sitten näyttäisi. Mitkä on kolme konkreettista kohtaa, jotka itse nostaisit esille tästä budjetista, jos kaikki eivät sitä sivusta sivuun pysty lukemaan? Kolme konkreettista kohtaa on se, että ensinnäkin suunta muutetaan. Se velkaantuminen taitetaan laskuun aika määrätietoisella ohjelmalla. Otetaan miljardiluokassa vähemmän velkaa ekana vuonna ja sen jälkeen laskeva ura. Toinen on se, että tehdään reformeja, millä saadaan talous kasvuun ja ihmisille enemmän töitä ja ansioista enemmän käteen. Kolmas on sitten se, että me kuitenkin halutaan panostaa, laittaa rahaa niihin kohteisiin, jotka Suomessa on kaikkein huolestuttavimmassa tilassa, ja ne on meidän peruskoulu ja varhaiskasvatus, eli lapset ja nuoret voi huonosti, oppimistulokset on heikentynyt, koulussa voidaan huonosti. Toinen on turvallisuus, poliisien määrä, oikeuslaitoksen resurssit, koko tämä oikeuden turvallisuus, sisäisen turvallisuuden kokonaisuus. Ja kolmas on vanhuspalvelut. Siellä on erittäin suuria haasteita tällä hetkellä. Niin meiltä löytyy kuitenkin rahaa tämän säästämisen ja uudistamisen ohella myöskin näihin tärkeisiin asioihin. Ja tässä vaihtoehtobudjetissa puhutaan, että miljardi euroa vähemmän velkaa vuodessa, ja tämä ohjelma ulottuu tavallaan kahdelle vaalikaudelle. Miksi tällainen aikajänne? No me ollaan otettu pohjaksi tässä talouspolitiikan arviointineuvoston viisaiden suositus, että jos tämä rykästäisi kerralla, niin se olisi todella kylmää kyytiä hyvinvointiyhteiskunnalle. Eli sopeutusta miljardi vuodessa. Jos me onnistumme tavoitteessamme, siis kakkostavoitteessa, se talouden kasvun aikaansaamisessa, niin me voidaan puristaa velkaantuminen paljon nopeammassakin tahdissa vielä alas. Mutta tämä miljardi per vuosi julkisen talouden sopeuttamista, 4+4 ohjelma, se on järkevä, inhimillinen, mutta kuitenkin selkeästi painaa velkaantumisen lasku. Teillä on täällä budjetin loppupuolella eritelty näitä, että mistä tulee tuloja ja mistä menoja voidaan vähentää. Yksi keskeinen asia on tämä ansiosidonnainen työttömyysturva. Teillä on ajatuksena ensinnäkin, että se ulotettaisiin kaikille. Pääministeri on vastustanut tätä ja itsekin otit esille sen tuossa tiedotustilaisuudessa. Avaatko vähän tätä? Niin kysehän on siitä, että ansiosidonnaista työttömyysturvaa saa nyt ne työttömäksi jäävät ihmiset, jotka ovat jonkun kassan jäseniä. Ja kun meidän mielestämme tämä oikeudenmukaisuuskysymys, kaikki työssä käyvät maksavat tätä työttömyysmaksua. Ja meidän mielestämme silloin se ansiosidonnainen turvakin kuuluu kaikille. Tämä on erityisesti ongelma, jotka eivät tällä hetkellä saa, niin he ovat yleisimmin naisvaltaisilla aloilla, pienipalkkaisia, pätkätyöläisiä, ja he eivät ole sitten liittyneet kassaan, niin me haluamme tätä laajentaa. Se maksaa noin 200 miljoonaa, ja kun tämä meidän koko niin kuin leikkaukset ja uudistukset siihen ansiosidonnaiseen turvaan on yli 400 miljoonaa, niin me käytettäisiin kuitenkin puolet takaisin se laajentamiseen kaikille. Tämä on erittäin iso oikeudenmukaisuuskysymys. Ja minun on vaikea nähdä, että miksi tätä joku vastustaa ja vielä, että se tulee vasemmalta. Ja tämä pitäisi meidän mielestä tehdä. Niin, tässä vastustuksessa on sanottu, että vähentäisi kannusteita liittyä ammattiliittoihin, niin et ymmärrä tätä. Noin todellakaan. Että siis mielestäni meidän pitää ajatella niitä ihmisiä, jotka jää työttömäksi, eikä sitä, että onko AY-liikkeessä kuinka monta jäsentä. Mun mielestä tämä on oikeudenmukaisuuskysymys, eikä järjestöpoliittinen kysymys. Tässä on kyse ihmisistä ja työttömäksi jäävistä.
tämä ansiosidonnainen on yksi keskeinen tässä vaihtoehtobudjetissa myös, miten menoja voitaisiin vähentää. Esitätte, että 200 päivällä vähennettäisiin ansiosidonnaisen työttömyysturvan kestoa ja sitä myös porrastettaisiin. Kyllä. Miten vastaatte tähän kritiikkiin, jota saattaa kuulua työttömien piiristä? Ensinnäkin niin tämä ei koske takautuvasti. Tämä on niin kuin uusiin työttömyysjaksoihin vuoden alusta alkaen tämä meidän esitys. Ja koska me ollaan nyt siinä tilanteessa, että meillä on 100 000 avointa työpaikkaa Suomessa ilmoitettuja. Uskon, että tosiasiallinen määrä on vielä korkeampi. Ja se, että meillä on kuitenkin korkea työttömyys. Ja kun kaikkien tutkimusten mukaan ja myöskin niin kuin faktojen tilastojen mukaan, niin tällä pystyttäisiin nostamaan työllisyysastetta, eli sitä kohtaantoa, eli se työ kannattaa ottaa vastaan. Siksi me esitetään tätä tässä tilanteessa, kun on työtä tarjolla joka puolella Suomea eri aloilta. Työnantajat sanoivat, että kun ei saa työvoimaa. Ja siksi me uskaltaisimme tehdä tämän ratkaisun nyt. Ja kuitenkin niin, että alkuvaiheessa se työttömyysturvan taso olisi nykyistä korkeampi meidänkin mallissa, mutta sen jälkeen se portaistettaisiin ja se olisi lyhyempi. Mutta ansiosidonnainen työttömyysturva edelleenkin olisi se 200 päivää. Sitten tai olisi jatkossa 200 päivää. Lyhyesti vielä näistä veroista. Te esitätte verotuloja kiristämällä tällaisia niin sanottuja haittaveroja. Tupakkaveroon tulisi 400 000 000 euron kiristys, alkoholiveroon 200 000 000 euroa ja uusi tällainen terveysperusteinen vero 300 000 000 euroa. Kuulostaa, että haluatte suomalaisista terveempiä ihmisiä. No kyllä, kun jos ajatellaan sitä, että me halutaan vähemmän verottaa niitä ihmisten omia tuloja, se mitä saat työstäsi käteen, että siitä jäisi vähän enemmän, niin siirtää se painopiste sitten sinne muualle. Ja se muualle on tässä tapauksessa on haittaverot ja terveysverot, eli myöskin ohjattaisiin tätä kautta kulutuskäyttäytymistä ja vaikutettaisiin positiivisesti kansanterveyteen. Ja kyllä vaikka kun eilen katselin taas kaupassa käydessä, niin sitä 10 metrin mittaista karkkihyllyrivistöä ja mietin, että olisiko tämä kuitenkin sellainen, missä vähän verottamalla voitaisiin saada isoakin kertymää. Tupakkavero on mielestäni luonnollinen. Suomessa on sitouduttu savuttomaan Suomeen tulevaisuudessa. Ja kun vielä nähdään, että THL mukaan matkustajatuonti ei ole lisääntynyt, vaikka veroa on paljonkin kiristetty, niin siksi tämä tuntuu ihan oikealta suunnalta. Alkoholiveron lievä kiristys tai kiristys 200 000 000:lla, niin se on osa meidän alkoholipolitiikkaa. Me samaan aikaan vapautettaisiin viinit ruokakauppoihin ja kevennettäisiin ravintola-anniskelun verotusta, jolloin me saataisiin enemmän työllisyyttä ja valvotuissa tiloissa alkoholin käyttöä siellä ravintoloissa. Ja sitten kuitenkin kiristettäisiin jonkin verran alkoholiverotusta, niin minusta on järkevä kokonaisuus. Niin, ja sitten tässä vaihtoehtobudjetissa on mukana edelleen näitä tuloverojen kevennyksiä isojakin ja kaikissa ryhmissä. Miten perustelette tätä, kun jotkut ekonomistitkin tässä vähän saattaa toppuutella, että nyt on niin paljon Suomi velkaantunut, että ei olisi varaa keventää verotusta? Ensinnäkin niin me emme veroja kevennä velaksi, niin kuin joku toinen sanoi. Me siis korotamme haittaveroja, terveysveroja ja leikkaamme muualta julkisesta taloudesta. Eli velaksi emme kevennä veroja. Toinen asia on se, että me mieluummin halutaan, että ihmiselle jää vähän enemmän käteen omasta eläketulostaan tai palkastaan. Se kannustaa työntekoon ja se pieneltä osaltaan auttaa selviämään kohonneista kustannuksista. Ei tarvita lisää monimutkaisia tukijärjestelmiä, vaan vähän enemmän käteen omasta tulosta. Tämä on mielestämme järkevää veropolitiikkaa. Me halutaan napsu kerrallaan keventää työtulon verotusta, tehdä työn tekemisestä kannattavampaa, jättää niin palkansaajalle kuin eläkkeensaajalle vähän enemmän hänen omasta ansiostaan käteen. Tämä on meidän pitkän linjan veropolitiikan linja, sitä me jatkamme. Tämä ei tule räjähdyttämään inflaatiota. Se hallituksen 8 miljardin velkaelvytys, se tekee sitä. Tämä ei. Jos keskituloinen ihminen saa 340 kuussa enemmän, niin siitä ei inflaatio lähde taivaisiin, vaan hän pystyy vähän paremmin selviämään niistä nousseista ruoka- ja energialaskuista. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos. Joo, kiitos.